Luulen, että Juha Kankkunenkin tekisi kunnia tälle asialle. Taitaa olla samoja ikiä kuin tämä Jari Hämäläinen. Mutta enemmittä höpinöitä. Jatkamme tästä huomen aamuna. Kiitos. Saa varmaan kuvat. Saa kuvat. Helsingistä asti niin. Itäkeskuksesta lähdettiin tiistaina 12 aikaa helvetimoissa sateessa. Niin, meillä oli luvattu suihku ja sitten semmoinen paikka, missä me voimme mikrossa lämmittää ruokaa. Täältä niin. Kyllä, infosta. Okei, Hämäläinen ja... Hämäläinen. Onko teille varattu huone sitten? Ei huone, kun meillä on tuota niin... No tietenkin olisi hyvä, jos olisi huone, kun palautuu nytkin. Mutta niin, me joudutaan nukkumaan autossa, mutta me tarvitaan ruoanlämmitykseen mikroa. Nyt saisi vaan katsoa suihkuun 3 päivän paska. Ketä kanssa on tullut yhteydessä? En muista naisen nimeä enää. Ei vaan mulle tullut mitään infoa tuossa äsken, kun tulin yövuoroon. Katopas, kun voi perkele, mitenkä tämä nyt menee sitten. Onko Siru hereillä? Siru rupesi nukkumaan edellisen työntekijän. Tänä ilta. Soitettiin, kun on kerätty puhvetti pöytään eikä ilta palalle. Onko teillä puhetta, että monen aikaa olette tulossa? Ei kato tuossa tuo tieto, mitä joo, on. Niin. Tuo ravintola meni just äsken kiinni, että jos on sitten ravintolan kanssa puhetta, että kerkeette ravintolaa lämmittämään. Meillä on kylmälaukussa. Meille luvattiin vaan virtapaikka tästä, että suihkupaikka. Mikro, kato tuo auto, niin toi, mikä se on? Mikroaaltouuni, kato se autoinventeri ei riitä. Eli teillä on niinku omat tarvikkeet? On omat tarvikkeet, muuta kuin suihku saadaan ja se riittää. Joo. Se oli sovittu täällä, että niin... Tämä oli naishenkilö, mikä oli ennen sinua. Okei, niin kuin, mutta sä vedät tuossa tiedessä. Nyt mulla on paita päällä, mutta mulla oli kato tämmönen teepaita. Joo. Mä katkaisen puhelimen. Päästä käymään tuolla saunakabiinin siinä suihkussa. Ja, tuolla on tämmönen niin kuin camping-alue, mistä saa kyllä virtaa sitten. Ne on avonaisia ne tulopat siellä. Mä annan tuosta avaimen. Joo, ajetaan takaisinpäin. Ja... Mä voin näyttää ihan kartalta, mihin se kannattaa sitten ajaa. Tästä on semmoinen 200-300 metriä. Joo, ei haittaa, kunhan vaan päästään suihkuun ja ruoantekoon ja nukkumaan nopeasti. Niin. Tässä päärakennuksessa on ne suihkut, mihinkä voitte mennä. Eli aulasta lähtee vasemmalle, heti vasemmalle ja kolmanteen kerrokseen. Siellä pitäisi olla ove auki. Okei. Pimeitä siellä varmaan, mutta laittakaa valoa sinne itse. Mä voin tästä vaikka pyyhkeä teidän mukaan sitten. Siellä todennäköisesti onkin pyyhkeitä. Mä voin antaa tästä vaikka semmoinen. Mä haen laukumukkaa, että mä saanko puhasta ja kaveri saa puhasta. Nyt viemässä se auton sinne, että mä annan sen sähkötolppa-avain. Jos me otetaan se sähkötolpa vain mukaan, käydään suihkussa ja sitten mennään tuonne, niin saa puhtaana syvään ruveta nukkumaan samanteen. Kiitoksia paljon. Peurunka. Tämä muistetaan. Kankkusen baari ja nyt nukkuma. Tässä on Pentti ST1, Laukaan taimeauti huoltoaseman pitäjä. Kutsutaan myös Kankkusen baariksi. Sponssaa tässä hyvään tekeväisyystempauksessa luistelijoita ja turvavaroitusauton kuljettaja sämpylä kahveilla. Lähdetään aamulla ennen 9. Jos radio lähtee ilmoitus siitä sitten, että mistä lähdet ja minne mennään, että nyt varovaista porukkaa, että kiitoksia Pentti. Olkaa hyvä. No joo. Sua ei varmaan häirissä. Ei tuo, niin sitä ajattelin sillä tavalla tätä elämää, että
että ei tämä nyt ainakaan elämällä mene sinne, mutta jos ei mitään tapahtunut, vaan satuu, niin Jumala on, kyllä se olisi karkea väärinarvio. Kyllä se, tässä se on aika mennyt. Mikäs sulta pettisi? Sitä vanhenemista rupeaa olemaan huolissaan nuorista. Että... Niin, kyllä se totta. Ja sitten vielä enemmän noista lapsistakin. Joo, kyllä. Tuota... Kertaa lapsuus sitten, jos on huolta, niin sitten... Joo, kyllä se tota, on tietenkin semmoinen asia, että silloin nuorena kun itsekin lähtee, niin ei siinä ole mitään muuta suojelusta ollut, kun se täydellinen tietämättömyys tulevaisuudessa. Sanopa sinä, kato äänikoskelaisten idolina vielä, että miten nämä nuoret lapset, kato, onko ne järkeviä karkki- ja limsa-automaatit koulussa? No ei ne mun mielestä tietenkään ole. Ja sitten tuota, tässäkin kun tuo Virkkuisen Henna on käynyt, joka viimeksi oli nyt opetusministerinä, tässä se käy aina aamukahvilla ja kaikki, niin kyllä tässä on hyvää tarkoitettu sillä, että niitä kuskataan ovelta ovelle, niin kyllä se on. No mä, se on mennyt niin pitkälle, että mä heti, maksetaan vielä iso tili siitä. Niin, mä justi meinasin sitä, että kato, vähän vanhemmat lapset, kato, niin 3 kilometrin päähän koulusta jätetään, niin kävelee sen. Kyllä. Kun niitä liikuntatuntia ei lisätä, niin... Eikä se enää. Sitä käveltiin Reppuselässä Äänekoskella, kun muistaa sen, että jos halusi harrastaa tuota urheilua, niin ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin lähteä tarpomaan. Umpihangessa, koululle voimistelemaan. Niin on, joo. Kolme kertaa viikossa. Pihalta niin lyhyt matka jää. Joo, kyllä. Jouluaattona, kun saatiin lahjat, niin lähtiin pelaamaan. Joo, kyllä. Kenttäisiin. Joo, niinhän se oli. Joo, kyllä. Mä muistan tuota... Torhaa se Ipi, joka on Ipihan nykyään professori. Joo, kyllä. Joo. Mä en siellä Äänekosken loppuun, kun vanhemmat mulla elää tietenkin vielä. Ja... Jotenkin tämä aika on vain niin, että käykö sitä niin paljon hitaammaksi, että entistä vähemmän, niin kuin vielä siellä ennen. Taaksepäin ajattelen, se menee vähän liian äkkiä. Niin se on, joo. Kerran tai katkaan vuodessa. Joo. Mä 74. Helsinki. Kiitoksia Jokeen, kun sain kuvata. Joo, ei mitään, niin mä... Kuusaa. 23.9 Äänekoskelle. Paskareissu. Nimittäin luistelijat. Toivottavasti se levetään ehjänä perille. Ollaan niin lähellä päämäärää. No niin, jatketaan myöhemmin. Laukaan portti. Ikävää, että täältä puolelta tullessa. Toinen noista vanhoista männystä on kuolemassa. Kilometri tätä ennen tuli hiekka-auto ja siellä on varmaan perheongelmia, kun kuski karjuu ikkunasta tämmönen helvettiin kirosana päälle. En voinut tehdä muuta kuin sanoa, että mietin vähän ja toivottavasti se ei vaikuta tuo Jari Hämäläisen psyykkeen mitenkään. Jatketaan matkaa. Ai niin, unohtu sanoa. Tummatukkane, parran sänkine. Hoitas kotiasiansa kuntoon ja omat asiansa ennen kuin huutaa satanan tämmöselle urakalle, mikä mies on tehnyt. Loppu. Ei paha. Mitäs siellä näkyykään? Se siitä. Tien päässä käänny vasemmalle. Tässä nyt käännymme hotelli Keiteleen risteyksestä ja menemme pitämään tauon. Kiitos. Mä en nukkunut viimeinen yksi. Nyt ollaan sitten Loden pihalla. Ja Sirpalle kiitos, että on eväät pannut tänne valmiiksi, että kiitos. Ettei tarvii niin kuin nälissään olla.
Joo, eikä tarvi illallakaan. Siitä pitää Kirsille antaa ja kiitoksia. No niin, hyvä. Nyt pitää ottaa vaan kevyesti. Jos ottaa liikaa, niin keho vetää lukkoon itsensä. Eikö se lehmo se hanski tullutkaan? Joo. Lopettiko ne sen puolen? Joo. Mun pitää käydä auto laittaa lukkoon. Ovet auki tuon tietokoneet. Joo, käy laittaa. Puhelimet. Navigaattorit. Mitenkä ne on nyt kova ääntiä siinä? Mitenkä tarvitsee teillä? Sinne. Voitu pistää ja minä tulin rintisoja. Anna muuten. Hei. Pinkki. Anna Pekalle se yksi levy. Kato, kun ei oo...